Tervepä terve, se on jälleen kerran Joikki täällä ja niin kuin näette, jatketaan jälleen kerran Tekkitin parissa. Viime jaksossa vähän lakas siinä lopussa, mutta nyt olen löytänyt ratkaisun kaikkiin keinoihin, eli tämä jakso tulee taas Full HD:na. Nyt pitäisi, ei pitäisi olla lagia tässä jaksossa ja sitten tästä koitetaan nyt pikkuhiljaa koittaa sitä asioita saada siihen suuntaan, että saataisiin sitten joskus vähän ajan päästä se Full HD toi 60 FPS. Ja jos se onnistuu, se olisi tosi mukava. Mutta toi, mennään tänne nyt, te annoitte sieltä tosi hyviä ohjeita kommenteissa, eli tähänhän ei tosiaan tarvitse, mehän tarvitaan tähän vaan laavanbuketti, eli tää voidaan unohtaa kokonaan. Eli siis tämä, tähän Iron Bandiin, eli me tarvitaan nyt sitten vaan Dark Matteria, eli missä hakataan? Täällä. Tää zombi on nyt, mä oon trollannut tässä, kun mä yritin testata tuossa vähän kuvaamista, niin tai testailin vähän, niin tää on nyt häirinyt mä koko tän alun ainakin tässä, eli toivotaan, että ei nyt kovin kauan enää jaksa sitä ovea hakata siellä. Ei ainakaan nyt, kun hän on kuollut. Ennen sitä kun EMC:tä tosiaan tarvitaan aika runsaasti, niin käydään täällä tsekkaamassa. Täällä on meillä materiaaleja tullut aika runsaasti, mistä saadaan sitten tehtyä kaikkea hienoa, eli täällä oli kultadustia, no se on itse asiassa tosi hyvä. Pistetään sinut nyt sitten tulemaan sieltä. Sieltä saadaan vähän sen sitten, mitäs tämä on, tinadustia. Sitä saadaan muutettua EMC:ksi, eli timanttia ja adrenalisfuelia. Tässä nyt tarvittaisiin aika runsaasti. Tässä jaksossa jos nyt saatais, haluaisin sanoa, että kaikki Dark Matterit, mutta katsotaan nyt, miten onnistutaan siinä. Odotan nämä täältä ja sitten päästään toi seuraavaan tällaiseen materiaaliin, eli onko se sitten tuo ironi. Eli lähetetään nyt sitten itsemme hakemaan täältä okei, täältä onkin tullut jo yksi. Se on oikein mukava, pistetään nuo tinadustit tonne. Sieltä tuli taas yksi. Eli pistetään teidät sinne. Tää oli 8 tonnia, okei. Teidät sinne, hyvä. Joo, me voitais seuraavaksi laittaa siinä toi timantti tulemaan. Eli sitäkin tarvitaan aika paljon. Pitäisikö meidän taas mennä ihan pikkuretkelle tonne ensin. Mistä chestistä me saatais? No pidetään tää nyt edelleen sit. Hei, siellä oli kultadustit. Ne voi heittää sitten joskus toista, mutta heitetään nyt nämä kaikki arvokkaat, mitä meillä on, niin tänne chestiin. Eihän meillä mitään enää arvokasta ole. Kai noi voi luokitella arvokkaaksi. Tsekataan, ettei täällä ole enää mitään, ei näytä olevan. Ja sitten ladataan nyt tuo sitten normaalin tapaan tuo meidän. Oho, meillä ei tule energiaa tänne enää mistään. Onko tuo tuulivoimalakin nyt sitten ottanut lopputilin niin sanotusti? En tiedä, mutta ei me varmaan nyt ihan paljon, järkyttävän paljon. Ne saa kuitenkin sitten aina toimimaan. Ja sitten kun ollaan nuo tehty, niin voitais mennä sinne nanoarmorien kimppuun. Oho, uraani. Pistetään sinut nyt sinne sitten ja lähdetään hakkaamaan sitä tällä meidän viimeisiä päiviään elävällä timanttipikillä. Eli katsotaas nyt sitten, missäs me ei oltais oltu. Pahoittelen pienestä lagista, jos semmoista ilmenee. Ja mä taidan nyt tässä ihan varmuuden vuoksi, ettei nyt taas mene koko jakso pilalle, niin käyn nopeasti tsekkaamassa, että kaikki on kunnossa tuolla videon puolella, mitä mä tässä koko ajan teen, ja sitten palataan, kun toivottavasti toteamme, että kaikki on kunnossa. Juu, eiköhän siellä nyt näytä olevan kaikki kunnossa, eli nyt pitäisi löytää jotain semmosia paikkoja, missä ei olla käyty. Ja sitten tää nyt näyttäisi olevan aika lähellä mutta onko täällä mitään semmosia paikkoja nyt sitten, missä olisi paljon tätä kiveä, mutta no, mennään tonne, ei kai se nyt niin haittaa. Tää kuluttaa kyllä aika paljon tätä
Hän piti tonne lähteä, kun tippuu sit yksinkertaisesti vaan kaikki laavaan. Et eikö täällä nyt ois missään. Tuolla on tosi hyvä, mutta onko siinä laavaa alla? Ja päästäänkö me noin korkealle? Se on kans yksi pohdinnan aihe. Meillä on onneksi tuolla toi checkpointti. Oho, kästi. Se ei ole koskaan hyvä juttu. Minä tarvittaisi joku oikein semmonen tehokas tota... Joku oikein tehokas tota semmonen... Onko se mahdollista tuolla olisi mukaan ollut? En tiedä mitä siellä oli. No, me etitään tiemme tonne. Toivomme, että siellä päästäisiin lentämään noin korkealle. Kuinka korkealle? 71. Okei, että olisikohan se 100 se raja? Joo, ei päästä noin korkealle, eli pitää rakentaa sitten semmonen pikku... Onko tässä nyt mitään järkeä? Rakennetaan tämmönen pikku tota juttu tänne nyt sitten. Joskus sit kun on ne teleportit, niin tulee tästäkin hommasta paljon helpompaa, eli... Sitten voidaan vaan täällä Netherin sisällä teleporttailla aina noihin uusiin tota... Tai en tiedä, siinä vaiheessa ei varmaan sit enää tarvita mitään tota... Hakata tämmösiä. Okei, tätä voi hakata kädellä hyvin, ei tarvitse kuluttaa tota meidän timanttipikkiä. Mä veikkaan, että se on kulunut aika hyvin näissä meidän hakkausoperaatioissa. Mä en tota vielä ainakaan nähnyt, että GTAhan olisi joulupäivitystä tullut, niin teen tosiaan siitä heti sitten videon vaan, kun kykenen. Eli nyt on 12 päivä asti on tota... Ui, saakeli tätä elämää. Just me tossa ihan lopussa otti toi jetpack niinku haltuun meikäläisen hypyn. Tota... 12 päivä asti on joululomaa, eli siinä nyt sitten tulee videoita tota aika mukavasti varmaan. Ainakin siitä GTAsta, niin kyllä sitä taas tykästyin pelaamaan toi... Tuolla! Oho. No tämmösiä kahden blokin hyppyjä pystyy mukavasti ottamaan tässä samalla. Hakataan teidät nyt sitten siitä taas sillä kädellä. Että sitä joulupäivityksestä sieltä nyt ainakin uusi auto tulee, jotain asuja tota... Että siitä kyllä aivan varmasti teen videota. Ja sitten tietenkin kaikista muistakin päivityksistä, mitä siihen ajan mittaa tulee, että mä en tiennyt, että tykkäsitte noin paljon noista päivitysvideoista. Tota... Joo, mennään hakemaan tuolta alhaalta nyt ne... Okei, okay, kyllä tää nähtävästi hidastaa pudotusta, mutta... Ei silti lennä. Meillä on nyt kaksi stäkkiä tätä. Kuinka paljon se oli? Yksi täkki koalio, yksi timantti. Mä en edes rupea laskee. Mut tuolla on itse asiassa aika tosi hieno. Tosa on hyvä tota. Siinä on hyvä pikku apaja. Ei käy edes laavaa alla. Tossa on muuten jännä tommonen pikku torni muodostunut tohon. Mä täytyy sit katsoa, että kuinka tota tehokas se on se 60 fps näissä videoissa, koska musta tuntuu, että aika moni katsoo näitä niinku kännykältä näitä videoita. Et mäkin tykkään niinku iltaisin tyyliin katsoa kännykästit, niinku jos ei koneella jaksa enää olla. Niin tota... se kuluttaa akkuun aikaa kyllä tota varmaan tehokkaasti, jos katsoo 60 fps videoa tota puhelimella, mutta en mä niistä niin paljon tiedä, että... Mä sen takia tän 1080p nyt valitsin. Siis mä varmaan nyt pystyisin kuvaamaan sitä 720p 60fps, mutta mä valitsin tän tota Full HD sen takia, että niin kun, ainakin sit ne, jotka niin kun on tota, niin kun vähän nopeammin netti, niin pystyy katsomaan sitten vieläkin paremmalla laadulla, koska mikä sen parempaa kuin katsoa videoita hyvällä laadulla. Tota, tuolla ihan alhaalla. Okei, me ollaan sen yläpuolella missä. Okei, no nyt tässä pystyy jopa lentää vai? Hyvä. Eikä ole laavaa alla. Toi akkua on vielä jäljellä jetpackissa. Katsotaan, jos se tossa päästäisi jakson lopuksi, jos se kaivos siellä rullaisi, niin päästäisi sinne alas katsomaan tota,
kaivokseen, että jos olisi uuden kaivoksen löytänyt sieltä, päästä seikkailemaan. Tässä meillä löytyy aika tehokkaasti EMC:tä. Aikas tehokkaasti EMC:tä. Onko toi jotain uutta materiaalia? Tsekataas. Nether Coal ei näytä olevan. Okei, mä katsoinkin, että sitä näytti olevan aika vähän, mutta on sitä. What? Miksi? Mitä me teemme? Mielestäni ei tehnyt yhtään mitään. Toivotaan, että akku riittää. Lähdetään näiden kanssa tota... Nähdään samalla, että kuinka paljon yhdestä stackista tulee tota... Kuinka paljon yhdestä stackista saadaan timanttia kautta Eternalis Fuelia. Eli mennään tonne yläkertaan nyt sitten... Siitä, eli... Glowstone Dust yhdestä tulee... Noin 3. Vähän yli 3, kai. Joo. Mä veikkaan, että noin meidän suunnitelmat saada ne 4 Dark Matteria tähän jaksoon on kyllä aikaa hitaanlaatuiset. Eiku hetkinen, kuinka paljon meillä on sitä säilössä? Me saadaan 2, hei. Joo. Ei. Eiku joo, tasan. Hyvä. Nyt tsekataan yksi juttu. Että onko meillä tulossa sieltä. On tulossa yksi timantti. Joten tota, eiköhän tehdä sitten tästä meidän ekat Dark Matterit. Mä en sit tiedä mitä... Siellä näkyy timanttiarmori. Mä katsoin, että eikä me vaan semmoista menty tekemään. Toi... Noin. Kyllä aika suolainen EMC siinä täytyy myöntää, semmoset 140 tonnia. Käydään tsekkaas, mitä tää on löytänyt, olisiko vaikka Timoa tullut, ei oo tullut Timoa. Tinaa vähäsen. Mutta käydään tarkistamassa asia. Pahoittelen, voi olla aika pimeä. Pimeä seikkailu, otetaan vähän niin sanottuja happipulloja tähän mukaan, eli vanhoja kunnon tortseja. Tuo on se luola, missä me eilen oltiin. Ja ei eilen, ei todellakaan eilen oltu. Mitäs jos avitettu? Tai tätä... Hei, hei! What? Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Okei, eli täällä on joku luola, minne me ollaan joskus kaivauduttu nähtävästi. Käydään tsekkaamassa vähän. Täällä ainakin kuuluu vettä ja kuuluu mobeja. Käydä tsekkaa, jos olisi uusi luola. Olisi kyllä tosi siistiä, jos olisi kerrankin uusi luola. Tänne päin kuuluisi. Vai kuuluuko? Onko se yläpuolella? Veikkaan, että se on yläpuolella. Joo, taitaa olla yläpuolella. Lakkas kokonaan kuulumasta. Okei. Okay. Sä oot täällä vai? Joo, sä oot täällä. Me mennään kyllä nyt takaisin ihan sen samaan luomaan, mistä tultiinkin, mutta... Okei, okay. Löyty. Okei, okay, no hetkinen, täällä ei taideta olla oltukaan. No, ei kun ollaan oltu. Joo. Vai ollaanko? Tuossa on ainakin tota, tommoista kivaa EMC-lähdet. Laitettiin sit tortsi oikein taktisesti siihen tota... Zombit kuuluu tuolta ylhäältä vai? Lähdetään sitten laavan perässä turvalliselle pikkuseikkailulle. Tota, tuolla. Mitäs tuolla on? Ollaankos täällä käyty? Näyttäis aika hyvältä, et ei olla. No, melkein. Ei kai me nyt kuolla. Ei me varmaan kuolla. Jos kuollaan, niin ainakin päästään takaisin. Vedetään tuosta vähän kanan rintaa. Älä nyt sano, että me kuollaan. Hyvä. Okei, kuullaan skeletroni.
ja lisää laavaako? Eikö laava yleensä aina samalla tasolla? Juu. Ajattelin, että ei ainakaan kovin pieleen voi mennä. Tuolla me ollaan joskus kuoltu. Täältä kuuluu veden ääniä. Skeletoni täällä. Täältä jostain. Siinä on vettä. Noni, uusi luola vai? Okei, tuolla on se meidän... Okei, uusi luola, jes. Vihdoinkin. Ja nyt meidän pikki on ihan rikki. Tota. Noista slaimeista nyt niin kovin paljon... What? Mistä sä tulit? Toi. Yritän nyt parhaani mukaan tota katsoa, että... Saadaan tortseja teille katsojille sinne, mutta tota, pahoin pelkään, että tämä mun seikkailutahtoni voittaa sen tota, sen tota jutun. Okei, kaksi uraania. Onpas tämä, ollaan kahden kertaakaan vielä tässä sarjassa löydetty. Oi, ei jumaliste. Mä katsoin, että kauheat kasat tungstenia löytyi, mutta ei ollutkaan. Muuten ei se väli, siinä oli tämmönen pikku... Hetkinen nyt. Tää on tungstenia, eikö? Eikö? What? Se näytti niin erilaiselta. Se koo kyllä tota... Kai se koolist vaan loppujen lopuksi ihan aika hassun näköistä. Tää on kyllä oikee semmonen kaivos. Kun kuuluukin olla. Mä katsoin, että katonko mä tätä nyt vähän liian pikaisesti kenties. Se on käkikello tuo äskeinen ääni. Semmonenkin tästä huushollista löytyy. Ei ollut timanttia. Näytti meinaa ihan semmoiselta paikalta, missä olisi ollut timanttia. Siellä on nurkan takan timanttia kuitenkin, mutta ei me sinne nyt. Onpas mysteeri. Salaperäinen sisäänkäynti. No siellä on paljon ja ei me sinne jakseta uida. Nyt me halutaan timanttia oikeesti. What? Minkäs allaa me muuten ollaan? Onko tää joku tulivuori? Katsotte tuonne oikealle karttaan, niin hetkinen, me ollaan käyty täällä. Rip. Mut nämä kaverit tästä. Mitä tämä on? Se on sitten... Oi perkele, kun pelästy. Se vaan niinku syöksy sieltä. Vesi antoi varmaan vähän tota... vauhtia sillä. Mä nyt vaan sitä tota hetkeä odotan, kun tää räjähtää tää meidän pikakse pirstaleiksi. Tuo. Onpas jännän näköinen luola. What? Ehkä mä ei men sinne. Tänne on nähtävästi joku muukin kuollut. Niin kuin esim. Tuo creeperi. Saadaanko me tehtyä tortseja? Ei saada, mutta tommonen pikku hätävara tosta. Mitä me hakataan koalia? Hyvä, tultiin tänne vaan tsekkaamaan, ettei vaan timanttia. Sitten tehdään tämmönen tota pikku... Missataan siitä 20 timanttia, siinä oli ruubia, sitä mä en missannut. Katoin vaan, että täällä ei ole enää mitään. Mutta missä on kaikki tungsteni on minun kysymykseni. Ei olla nähty niinku yhtään. En tiedä ollaanko koko sarjan aikana perhana nähty yhtäkään tungstenia. Viimeksi mä siitä puhuin jotain, mutta... Näköhavaintoja ei ole. Hui! No. Uraania ruubi löytyy, se on tota... Se on ihan mieleen. Joka, kaksi uraania on aina yksi timantti, niin tota... Tämä käy. Mennään tänne. Mikäs tämä paikka on? Okei. Me tultiin täältä 2 vuotta sitten. 2 sekuntia sitten. Timanttia ei ole missään. Nyt ihan vaan hetken mielijohteesta
kirjoitetaan bomb. Gunpowder. TNT. Juu. Onks meillä aikaa? On hyvinkin. Eli mä keksin keinon, miten me teemme tuota timanttia. Ja voi jumaliste. Juuri samalla hetkellä, kun meidän pitäisi juuri totta kai lähteä kotiin, niin meiltä hajoaa tämä meidän pikku työkalu, joka on meidän ainoa mahdollisuuksemme päätä kotiin. Ja kun yritämme oikeasti tehdä jotain järkevää ja karata täältä, niin meidän perässä on järkyttävä armeija. Olisiko toi jollain jopa päivänvaloa? Voiko tämä olla mahdollista? Kyllä. Ja ollaan käytykin täällä aikaisemmin. What the fuck? Missä koti? No, nyt tiedetään tuolla luolla. Me tehdään ydinpommi, koska se on helpoin tapa löytää timanttia, tai ainakin luulisin, tai materiaalia yleensäkin. Mutta se, että kuinka ison räjähdyksen se tekee, niin meillä ei ole mitään hajua, mutta me tehdään kuitenkin se isoin pommi, eli sanokaa, että meillä on gunpowderi. Hyvä, ensimmäinen aste suoritettu. Sitten sanokaa, että meillä on hiekkaa jossain. Please. Hiekkaa. Joku testi. No niin. Eli. Sieltä on tullut juuri sopivasti kaksi timanttia. Ja me tungemme nyt sitten gunpowderia sinne. Ja tungetaan noin ruubit sinne. Ja tungetaan kaikki muukin, mitä me ollaan saatu. Hyvä. Sitten pistämme hiekan. Hui, otetaan se pois äkkiä. Pistetään vaikka tuo sinne monistumaan siksi aikaa. Eli tehdään TNT. Tää on tosi helppo ainakin tehdä. X-köhän siitä tehtiin. Toivottavasti ei servu kaadu. Tässä vaiheessa voi kuvaus meinaa sit alkaa lagaa aika jumalattomasti, kun tämä saadaan aikaiseksi. Mutta nyt on TNT:tä, eli emme sitä varmaan paljon tarvita. Sitten otamme täältä yhden Mobius-fuelin, tai otamme kaikki meidän Mobius-fuelit, tehdään tosta noita, tehdään teistä näitä, eli Nova Cataclysm. Aha, niitä saikin noin paljon, okei, tämäpä on mukavaa. Meillä on nyt 4 ydinpommia, mä ajattelin ihan hetken mielijohtoisesti tuli tämmöinen idea, että silloin joskus Evelyn kanssa vanhassa sarjassa me tätä tehtiin, ja ainakin saatiin servu lagaamaan, sitten tarvitaan redstone torchi, se oli siinä, räjähtääks nää redstone torchilla? Kyllä, kun ne räjähtää vivustakin. Toi. Mitäs jos vaikka pistetään metsä matalaksi tästä? Ei se... Mihis... Pistetään tonne, koska mä en tiedä kuinka... Ei se nyt noin kauas voi perhana räjähtää. Joo, pistetään siihen varalta tänne. Joo, pistetään vielä vähän kauemmaksi, koska aina näyttää siltä, että se olisi vielä. Pistetään tähän, katsotaan mitä tapahtuu, ja sitten dun, ja dun, ja dun. Tapahtuuko jotain? What? Mikä toi musta on? Kaatuko servu? Onko tää joku vitsi? What? Näin pieni räjähdys vai? What? Juu. Nyt mä oon vähän tota pihalla. Miten saa tehtyä semmosen järkyttävän kokoisen nuken? Semmosiakin sai joskus tehtyä meinaa. Pitikö noit sit laittaa järkyttävän määrä niin kun kasaan vai mitä? Koska ei tää räjähdystä kyllä mun mielestä mitenkään suurennu enää.
Nämä oli meidän jutut. Katsotaan nyt sitten Nova kataa. No pistetään nyt sitten nämä loputkin sinne, kaksi. Aa, meillä loppu akku, se oli se syy. No kyllä siitä pikkunen reikä nytkin tuli, mutta eihän meillä tietenkään enää ollut sitä. Ja sitten tästä vaan tulee tämmösiä palloja. No onpas tylsää. Pitääkö noita laittaa siis miljoona? Ei hajua. Ei hajua. Mistäs niitä sai niitä? Minimap options. En muista enää mä vaan. Et joskus täytyy ottaa nämä pois. Mutta. Nyt meillä on ainakin kaksi dark matteria, eli puolet siitä mitä tarvitaan. Ja mitäs muuta siihen tartti? Swift Wolf Rending Gale. Sulkia. Jos joku tietää mitä saa tehty ihan järkyttävän nuken, niin sanokaa kommenteissa. En mä usko, että mä muuta tässä jaksossa jäin pohtimaan, mutta semmonen koko maailman kokoinen räjähdys olisi kyllä kiva, tai semmonen mikä menee tonne ihan alasasti, niin löytäis kaikki materiaalit sieltäkin, mutta tarkistamme tämän. Yksi uraan ja tää on täynnä. Otetaan sinut sieltä. Ja ei tällä kertaa varmaan sitten muuta. Nähdään ensi jaksossa. Se on moro!